luulen, että tää on aina, että you can only sleep at night, ja sit no niin, heti pääsee petiin, heti pääsee nukkuun, kun pitäisi tehdä se juttu sitten. Ja nyt katsotaan sitten taas, että oottakaa se hetki, mä katon tosta ohjauspaneeli, laitetaan tuonne toiselle puolelle, niin se videota niin sanotusti häiritsee. Totta kai se tulee sitten tuohon. Ja totta kai, juu, ei mitään. Tarkistin vain, ettei ole käynyt huonosti. No niin, sitten taas Glass Pane. Pones. Glass Panes. Hienoa. Sitten vähän luulen, että kun nää... No sit laitettu niin, tosiaan sieltä puuttu siitä yhdestä se lasi kokonaan. Joo, käys varmaan noinkin. Vai tehtäisikö sit mieluummin sillä, että otetaan sit toi pois ja toi ja laitetaan siihen sitten ihan vaan tota tollanen, niin se ei sitten hirveän tyhmältä näytä. Joo. Sitten mä luulen, että meidän kannattaisi alkaa tuota kattoa tekemään, mutta se, että tehdäänkö toinen kerros, niin se on toinen kysymys sitten. Et periaatteessa on toinen kerros olisi ihan kiva. Mutta riittäköhän meillä aines. Tai ainekset, kun noin siihen noin kivi. Riittääkö kivi vai pitääkö mennä louhimaan lisää? Niin tietysti. Nyt on erittäin. Olen vähän väsynyt. Väsynyt, kun on tota vähän viikonloppuna jotain muuta tehnyt, niin jotain kavereiden kanssa pelattiin siinä aika kauan. Kodia siinä jossain viikonloppuna, niin taisi sitten hiukan viedä voimat se pelaaminen. Mutta nyt alkaa hiukan listyy. Mä luulen, että joo, meidän täytyy kyllä tätä lähteä hakemaan lisää kiveä, koska tää homma ei nyt oikein näytä tällä edistyvän tällä kivimäärällä. No, äkkiäkö sitä lisää kiveä haetaan. Itse asiassa voitais laittaa tää tästä umpeen. Joo. Noin ja toiselle puolelle vielä 4 ja sitten 2, no aika tiukoille jäi. Täältä mä taisin niitä kiveä hakea viimeksi nimenomaan just täältä. Oho, tässä oli sitten vähän tota hiiltäkin sitten jo. Mä luulen, että tässä kohtaa kannattaa sitten varmaan pitää pieni breikki, niin palataan hetken kuluttua. Eli näin se on sitten taas vähän lisää kiveä tänne. Paikataan toi aukko. Noin, ja sitten mä en tiedä pitäisi sitten varmaan vielä puutakin hakea tuota. Siitäkin vois kyllä pätkästä hippasen, koska tässä voi vähän mennä. Eli näin. No niin, nyt on taas sitten materiaalivarasto täytetty ja taas sitten jatketaan tällä seuraavalla kerroksella. Näin. Sitten mä luulen, että 3 riittää tähän kerrokseen, koska... Ei kun 4. Voi hitto. Pitäisi joka tapauksessa 4 olla.
koska täytyy sitten kuitenkin vielä täytyy sitten vielä kat- tietysti olla niin. Täytyy siis olla 4 k 4 4 ja nyt tätä kaveria vähän sattuu. Kyllä tiedän miksi mä heittelen sitä täältä, mutta aivan sama. Ja sitten mä luulen, että yksi tämmönen ala, niin se on pyhitetty aika lailla tolle yhdelle jutulle, nimittäin portaikolle. Ja sitten taas hetken laitetaan tosta lisää noita lankkuja, noita cobblestoneja taas ei tarvi, niin sitä nyt sitten hiukan sitten säästellään, tai ei säästellä, mutta ei käytetä sitä nyt. Taas tulee vähän myöhään, mutta periaatteessa se ei tätä pelaamista haittaa, niin annetaan nyt sitten olla. Noin. Ja totta kai jäi sitten vielä vähän vajaaksi toi. Totta kai se jäi vajaaksi. No niin, uudestaan 20. Nyt on 23. Sitten täytyy vähän jatkaa tuota niin sanottua portaikkoa. Näin, saadaan noin ikkunan pielet tonne. Oho, mistä sitä ilmestyy? Noin. Sitten. Itse asiassa mä luulen, että voisin tehdä tähän kyllä sellaisen aika hienon näköalaikkunan, joten laitakaan tähän kun vaan yhden tällaisen leijerin ja sit vaan tonne päälle tolleen. Näin. Taas täytyy käydä alhaalla. Mä en nyt ymmärrä, miksi mä en ikinä nyt lasken näitä juttuja tai silleen. Nyt näitä tarvitaan vähän enemmän kuin 16, niin otetaan nyt saman tien sitten 16 kertaa 3, eli jotain 40 varmaan. Kyllä ihan varma. Kuitenkin. Noin. Näin. Sitten vähän tarkkana, koska mä en haluaisi nyt tuhlata näitä ainuttakaan enempää kuin on pakko. Noin. Ja tästä tuli taas tämmönen hieno. Totta kai. Katos, jäi taas vajaaksi. Lisää noita. 20 varmaan riittää. Ja sitten... Oho, pätkii taas tälleen mukavasti. Ei sinne pääse. Noin. Ja sitten näin. Ja sitten tuli se 2. Joo. Noin. Noin. Sitten vielä vähän tuonne yläikkunaan riviin. Tää ei ole oikeesti todellista. Tää ihan totta, tää ei ole todellista. Sinne nyt sitten jäi niin sanotusti yksi ikkunarivi. Hiukan pätkii nyt kyllä jonkun ihmeen takia.
Noin. Ja sitten on vielä YK. Mä en kyllä tiedä, miksi tässä niinku täytyy olla 16 tollasta paria. Ja ei se tähän voi tulla. Vaan se voisi tulla vaikka tänne. Kiitos, kiitos. No niin, sitten jos hakku, onneksi mulla on noita vähän niinku muille jakaa, että. No niin, sitten näitä on sopivasti 7 silleen, ettei varmaan maa. Mutta onneksi mulla on tuolla sitten lisää. Onneksi. En olisi kestänyt ajatusta, että olisi taas joutunut. Olisi taas joutunut sitten. Ootas, mitäs mä teen. Teen näitä portaita. Miksi muuten? Sillä minulla on jo niitä. Olinko sitten vain sen verran tyhmä, että nähnyt niitä, mutta kuitenkin. Nyt saadaan toi portaat tonne ylös, niin aloitetaan ne vaikka tosta sitten. Taas noin, joo, ne on siinä noi portaat. Noin. Tuolla on sitten sopivasti tollaset. Noin tollaset portaat. Portaikot sitten periaatteessa mä voisin kyllä. No en mä nyt sitten jaksa. Jaksa lähteä tähän juttuun. No ihan sama. Mä ajattelin taas, että mä voisin tehdä nää portaat tästä nyt nopeasti.